Ykkönen ottaa kakkospaikan, Siekkinen, Kukkonen ja kolmospaikalla on Petteri Takku. Takun takana nelospaikalla. Minusta sieltä tulee sitten Honkkakangasta, eli Sara on kyseessä, Lomasaari. Opelin kanssa Bly on tässä vaiheessa jätetty 7 paikalle. Ja näin ollaan jo tulossa ensimmäistä kertaa. Elias Siekkinen rallisaapi ykköspaikkaa, Kukkosen Vili pitää kakkospaikkaa. Kolmospaikalla Petteri Takku, sitten tulee Honkakangas takana Taavi Niemi. Ja kumppaneita ja näin sitten lasketellaan. Takakartoilla nyt on Honkakangas menettämässä yhtä sijoitusta, tippuu vitospaikalle. Kärkikaksikko, ne ovat omilla teillä. Kukkonen kakkosena, Siekkinen ykköspaikalla. Ja kolmospaikalla pikkusen piirtää leveämmäksi, oli vähän pitkää viitoa piirtää. Takko kolmospaikalla ja nelospaikalla on Sulo Honkakangas ja Taavi Niemi. Eli siinä Niemi ja Kariluoma. Siinä vähän menevät sekaisin, on niin samanväliset autot ja viimeiselle kierrokselle lähtee myöskin Jose Bly. Kariluoma on paljon vartijana, siellä kyllä haastaa koko ajan Takkua. Nyt tiiraili oikealta välillä vasemmalta ja siinä on syytä kyllä nyt olla Kariluoman Sulo hereillä, niin kyllä siellä Honkakangaskin kyttää Saraa. Jos paikka löytyy, niin varmasti Sara tulee käyttämään tilannetta hyväksi. Tosin Saran kannalta nyt on tuoma harmillinen noin 6-7 metrin rako Kariluomaan nähden ja edelleen kolmospaikalla on Takku. Kariluomalle tuo edullinen tilanne, pitääkö pyrkätä hakea A-finaalipaikkaa ja samalla joutuu miettiä Honkakangasta ja Niemen Taaviakin siellä ja jälleen lähtee yrittämään siellä Kariluoma. Ja nyt tulee Honkakangas noin ja pamahtaa siihen ja näin. Nousee kolmospaikalle Honkakangas, sitten nousee Taavi Niemi nelospaikalle. Ja A-finaaliin menee Vili Kukkonen, hän ottaa lähtövoiton, eli pani liitte Petri, kakkosena on Elias Siekkinen. Hyvä sijoitus Eliakselle on A-finaalissa. Takko menee A-finaaliin ja sijoituskarsintaan sitten menevät loput.